Tervetuloa seuraamaan opetusvideota Microsoft PowerPointin animaatioista. PowerPointin aloitusnäkymässä olet Home-välilehdellä. Eri välilehdiltä voit valita erilaisia työkaluja dokumentin muokkaamiseen. Välilehdet löytyvät sivun yläreunasta. Siirry Animations-välilehdelle. Animations-välilehdeltä löydät eri tarkoituksiin käytettäviä animaatioita ja niiden muokkaamiseen liittyvät valikot. Valikot sijaitsevat sivun yläreunassa. Jotta animaatiota voi kokeilla, pitää dokumenttiin kirjoittaa jotain ja valita tekstilaatikko aktiiviseksi. Animation-kohdasta voi valita haluamansa animaation. Animation-kohdassa kohdan sivussa olevassa nuolessa saa näkyviin lisää animaatioita. Valittuasi animaation saat näkyviin animaation muokkaamiseen liittyviä valikoita, joista voit esimerkiksi säätää animaation kestoa. Animaatiota voi esikatsella vasemmalla sijaitsevasta Preview-painikkeesta. Dokumentissa olevasta pienestä numerosta näkee, onko objektilla animaatioita, ja numero kertoo, missä järjestyksessä objektit ilmestyvät esityksessä.